Noissa aikaisemmissa Takamäki-kirjoissa on tämä Pääkalloprikaati-niminen moottoripyörä tai rikollisjengi, liidijengi joka tapauksessa. Niin sitten mä ajattelin, että nyt on aika hyvä aika, että pannaan nämä poliisit ja pääkalloprikaatilaiset vähän kovemmin vastakkain. Suhonen istui omassa työpisteessään Pasilan poliisitalon Pitkulaisen avokonttorin takanurkassa. Aika oli ajanut tästäkin rakennuksesta ohi. Edessä oli mittava peruskorjaus. Suhosen työpisteeseen kuului tietokoneen lisäksi vain pieni tyhjä pöytä, kun huoneen muilla poliiseilla tilaa oli enemmän, tosin niin oli papereitakin. Tämä Suhonen on tällainen kaduilla nahkatakissa liikkuva poliisihahmo, joka sitten hakee sitä tietoa sieltä rikollisten maailmasta. Ja ei tietysti kovin mielellään siinä hommassa esiinny poliisina. Ja tämähän on niin kuin aidoissakin tapahtumista on just sitä rajapintaa siinä poliisin työssä, että miten pitkälle huumepoliisit voi soluttautumisessa mennä ja kuinka hyviä kavereita ne voi oikeiden rosvojen kanssa olla. Larssonia kyrsi, mutta tänään vähemmän kuin viimeiseen pariin vuoteen. Miehen oikea käsi kuitenkin puristui jatkuvasti nyrkkiin ja aukesi uudestaan. Nyrkkiin ja auki. Pääkalloprikaatin kakkosmies oli istunut tuomionsa. Ja tämän kirjan alussa tämä Tapani Larsson pääsee pois vankilasta. Se on sovittanut tuomion, jonka Suhonen aikanaan hänelle hankki. Ja se on täynnä tällaista pyhää vihaa ja kostoa ja lähtee organisoimaan sitten tätä omaa jengiänsä uudestaan ja kuvioissa, joiden kautta luodaan se jännitys ja kerrotaan siitä poliisin työstä, minkälaista se on ja saadaan sellainen kirja aikaa, että ihmiset viihtyy. Marin katse nousi Suhoseen. Mä sanoin Veskulle, että niiden prikaatilaisten kanssa ei olisi pitänyt liikkua, mutta ei sillä tainnut olla väliä. Mistä ne sai ton speedin? Mä tiedän, että se kävi Tallinnassa. Olisiko ostanut sieltä joltain? Oliko se huonoa kamaa? Siihenkö se kuoli vai tappoiko joku sen? Se on näissä kirjoissa aina ollut sellainen niin kuin olennainen, että ne vois olla totta. Se jännittävin hetki on siinä, että kun sitä tarinaa kehittää ja ymmärtää nyt, että sieltä vankilasta päästetään tämä Larsson aikamoinen monsteri ulos vapaalle, joka on Suhosesta aikanaan luvannut tapporahankin, että mihin se johtaa se tarina.